aikamme sana. Pantomiimia voi harrastaa kuka tahansa. Nykyään sitä harrastetaankin kaikkialla. Kodeissa, virastoissa, turuilla ja toreilla. Mutta mitä on pantomiimi? Me väitämme, että loppujen lopuksi pantomiimi paljastaa kaiken. Salaisimmankin esittäjänsä sisimmästä. Hyvät katselijat, ensimmäiset pantomiimifestivaalit järjestettiin Pihtiputaalla. Ja tässä ensimmäinen esiintyjä, ahtaaja Taisto K. Ovaska Haminasta. Hikoilin. Maski. Tikapuut. Kiipeä tikapuita. Mitä se nyt? Joo. Otti jotain. Toinen. Mitä? Kaksi tuoppia. Joo, eikö se kaksi tuoppia? Niin, toinenkin oli. Hän on putkiasentaja Juhani Kelonen Keravalta. Huomasi jotain. Kukkanen. Joo, se oli snapsi! Hyvä! Tämä esiintyjä on postinkantaja Eino Kaisla Outokummusta. Tai markkinoilla. Ei, se on pallo. Se on joku muu. Pallottelu. Onko se koripallo? Koripallo. Joo, kyllä. Joo. Heittää. Tähtäilee. Kohta heittää. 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 Mitä? Mikä se sitten? Onko se? Mitä? Paskalla. Paperilla. Joo, pyyhkii perseensä. Paskantaa! Se joo. Kyllä. Kyllä. Ja tässä tulee apuhoitaja Aaro Tuuhonen Lapualta. Kaivaa jotain taskusta, eikö ne? Käärisätkä. Niin on. Tupakkisätkä. Mikä tuo? Mitä? Sehän panee! Ja sokerina pohjalla varastomies Osmo Lindgren Mäntästä. Johtaa. Onko näin siis kapellimestari? Kapellimestari. Aivan niin, kapellimestari tietää. Runkkaa. Niin se on. Rummaa! Kyllä. Se on pakko olla. Masturboi. Niin on. Hyvä! Erittäin hyvä! Nimenomaan tuli.